taas kaikille sotmoja täällä. Elikkä mä tänään puhun siitä, kun mun äiti kuoli 4 kertaa sen takia, koska mun ääni on vaan kussut 24.7.2017. Ja mä oon nyt koittanut sanoa, että Daniel, me pois. Tässä on mun mikrofoni. Ja niin äitin luo. 10:00 mun isko meni kauppaan. Niin mun äiti meni kauppaan. Kuoli sydänkohtaukseen. Sitten mun isko tuli about 9.11 kotiin ja sanoi, että Daniel, mene pois. Ja menin äitin luo, eli Walterille, mutta ei siitä sen enempää. Kysyin isältä, että voisin mennä mun kaverille, Snacknitille. Niin mun isko tuli, mä sanoin iskelle, että menkää tilaan sen kanavan Snacknit. Mä käyn ja menin äitin. Iskä tuli siihen, oli aika paniikissa. Otti sen peiton pois, mutta ei siitä sen enempää. Äiti oli tosi sininen. Ja iskä sanoi, että Daniel, mä menen Walterille tänään. Ja iskä siitä soin Walterille, joka koitti elvyttää ambulanssin. Oli liian myöhäistä, ambulanssi pääsi sitten kuolemaan. Sitten me odoteltiin siihen, kun iskä tuli. Ei mulla oikeastaan muuta.